Joo, eli nyt samalla kun ruvetaan väsäilemään tässä jalkareenin jälkeistä palautta bateriaa, niin käydään vähän kevättä kokonaisuudessaan läpi. Eli lähdetään nyt liikkeelle vaikka just ihan alkuvuodesta. Eli tammikuussa heti alkuun alkoi se kisadietti, siitä heti ensimmäinen päivä, ja lähti tähtäämään kohti Kulttuuritalon fitnessklassikkia. Ja siinä oli se 16 viikkoa laskettu, että on tarkalleen sinne fitnessklassikkiin, mutta sitten se suunnitelmahan muuttui sen verran, että siinä tuli se Ruotsin kisa väliin ja siinä oli se 15 viikkoa sitten. Ja dietti meni ihan mukavasti, kyllä siinä jonkun verran kärvisteltiin niin kuin pitääkin. Ja Ruotsi saatiin kunto viritettyä hyvää kohtaa ja siinä nyt pieniä alkuhankaluuksien kautta kuitenkin sarjaa päästiin. Ja se oli Ruotsin kisa muutenkin mielenkiintoinen, kun se oli se yhdistetty klassikkisarja, että se oli pitkät ja pätkät samassa sarjassa. Pääsi jopa ensimmäisen kerran Utinka olemaan samassa lineupissa. No, tosiaan alkuhankaluuksien jälkeen kisa meni hyvin. Otettiin Utinkaa kaksoisvoitto sieltä. Ja tosiaan voitto siitä kisasta. Kaikin puoli hieno reissu, hyvin järjestetty kisa. Paljon kilpailijoita. Meillä oli muistaakseni 14 loppujen lopuksi yhteensä, ketkä pääsi kisaan. Ja sanotaan nyt tälleen kevätkauden jälkeen, niin kyllä se oli se, mitä mieluiten muistelee tällä keväällä. Se oli tosi hieno kisa ja kunto onnistui hyvin ja voitti ison kisan, niin se oli oikein mukava reissu. No sitten viikko eteenpäin Kultsalle. Kultsa on nyt sitten saanut tavoite oli lähteä voittaa se kisa. Ja tavoite toteutui siinä mielessä, että voitto sieltä tuli. Ja samoin tuli sitten kisapaikka EM-kisoihin, mikä oli kans se yksi. Tai no se on se päätavoite tälle keväälle, että EM-kisoihin lähdetään. Ja no ei siitä Kultsan kisasta oikeastaan sen enempää. Siellä meni kans viimeistelyt ihan ok. Edelleen että värien kanssa vähän tapeltiin, että sijantana kun ei mennä millään sopii. Mut niistä opittiin taas ja lopputulos oli kuitenkin se, mitä lähdettiin hakemaan, se riittää. Ja sitten alkuperäsuunnitelma oli, että siitä Kultsalta mennään suoraan sitten EM-kisoihin, että siinä ei välissä ole mitään. No, siinä sitten pikkasen jälkikasvu syödessä ja pitkä dietti takana, niin kyllä mä tykkään kilpailla sitä paljon. Ja siihen väliin osuu sopivaa kohtaa sellainen perinteinen Norjan kilpailu kuin Sandefjord Open. Utin kanssa sitten keskusteltiin ja päätettiin, että lähdetään käymään siellä vielä tässä välissä. Että siitä oli sitten enää sen jälkeen viikko EM-kisoihin. Mutta kuitenkin ajattelin, että mennään nyt kokeilemaan. Ja tosiaan kun oli tiedossa, että EM-kisoissa tulee olemaan kova taso, niin miksei sitten kävisi yhtä pienempään kisaa väliin hakea sieltä hyvän sijoituksen kilpailukokemusta. Niin Norjaa sitten lähdettiin. Ja Norjassa oli kans viimeisen päälle järjestetty kisa. Oikein hyvät puitteet sen puolesta ja muutenkin ihan ok tasoinen kisa, vaikka meitä ei tainnut olla kuin 5 siinä line-upissa sitten. No tavoite ei siinä kisassa niin oikeastaan tämä toteutunut, koska voittamaan lähdettiin ja kakkoseksi tuli ok, mutta tosiaan kun aina on tavoitteet korkealla, niin pikkupettymys sieltä jää leijumaan ilmoille. Mutta kuitenkin edelleen, niin kuin nuo muut kisat, niin tosi mukavia reissuja. Kiitos vaan Villelle ja Utille siitä kisaseurasta. Ja siitä sitten oli viikko. Heti kisan jälkeen ruvettiin tyhjentää kroppaa Norjan kisan tankkauksista. Ja sitten perjantai-aamuna startattiinkin jo kohti Moldovaa, eli tämän vuoden EM-kisoja. Ja otetaan sitten safkaa väliin. Tänään on ylikypsää kinkkuu, kaurapuuroa. Ja kaurapuuroa menee tällä hetkellä muuten kohtuuttomiin määriin ja dietilläkin, niin tuli vähän sellainen himo tuohon puuroon. Et esimerkiksi ajatellaan viime ja toissa viikkoa, niin se on se aamupuuro 80 grammaa, päiväpuuro 100 grammaa, päivällispuuro vielä 100 grammaa. Eli 3 puuroa päivässä, melkein 300 grammaa kuivapainoltaan puuroon. Eli kyllä tää tulee kaurapuurolla. Ja ylikypsää kinkkuu tosiaan mukaan ja vähän vihanneksia ja jauhelihaa. Mitä muuta tarvii. Niin, eli sinne EM-kisoihin mentiin ja tosiaan vaikka mä oon koko kevään, nyt mä oon oppinut sen asenteen, että ei lähdetä nöyristeen noihin kisoihin, vaan lähdetään oikeesti voittamaan niitä kaikkia kisoja. Ja se asenne pitää näkyä siinä heti alkumetriä, kun sinne kisoihin lähdetään. Mut nyt täytyy sanoa, että sinne punnituksiin mentiin, niin kyllä nyt kohdattiin se realismi, että nyt oli niin kovan näköisiä ukkoja siellä punnituksessa ja niin monta, että tiesit, että nyt tulee hankala kisa, jos haluaa oikeasti finaalipaikkaa lähteä hakemaan. Ja
okei, punnituksissa ei koskaan jaeta niitä sijoituksia, mutta nyt piti olla vaan realistinen ja totta kai lähdettiin kaikki tekemään niin hyvin kuin mahdollista. Ja kaikki onnistuikin hyvin, että tankkaukset onnistui hyvin, värit onnistui hyvin, oli eri väri käytössä, eli tämä Liquid Sun Rays, tosi hyvä väri. Kireys oli parempi kuin kertaakaan aikaisemmin, mikä lavalle sanoi vielä, mutta ei se riittänyt kuin sijaan 15. Se kertoo kylmän totuuden siitä, että paljon on duunia vielä, mitä pitää tehdä kireyden suhteen. Malli ei ole paras mahdollinen, lihasmassaa pitää saada lisää, eli joka osa-alueella pitää vaan tehdä enemmän töitä, että päästään sinne finaalipaikkoon vielä jossain vaiheessa käsiksi. Mut muuten oli kyllä mainio reissu ja se on aina kiva päästä noiden maailman huippujen kanssa samaa lineuppia ja nähdä, että mikä se taso oikeasti siellä on. Se on itsellekin aina tasomittari sitten, että pääsee oikeasti koviin vertailuihin. Ja tämän vuoden tasosta mun mielestä kertoo aika hyvin se, että siellä 14 mun edellä oli viime vuoden M4, joo. Eli taso oli kova siellä. Ja no ei siinä. Kisat käytiin ja saman tien aloitettiin tekemään kovaa duunia kohti massakautta. Et mä en, niin kuin mä aikaisemminkin sanonut, että mä en usko siihen, että pitää kauheasti mitään keventelyä tai taukoja kisojen jälkeen. Et kerran dietin jälkeen on energia kropassa, niin miksei hyödynnetä sitä. Ja itse asiassa ensimmäinen kova treeni mä vedin 6 tuntia kisan jälkeen. No se nyt ei välttämättä ole kaikkein fiksuin veto niin aikaisin, mutta kyllä se fiilis oli sillä treenaamaan pitää päästä ja treenaamaan mentiin ja kova reensi vedettiin. Seuraava reeni oli heti seuraavana päivänä. Lähdin taksin kanssa seikkailemaan itsekseen ja etsimään sitten toisen salin sieltä Moldovasta. Mikä ei ollutkaan ihan helppoa, koska se oli tupla pyhä. Niitä jotain isompia pyhiä, niin piti puoli tuntia mennä taksin kanssa, että löydettiin sali. Mutta sali löytyi ja jalkareen saatiin vedettyä ja homma sillä selvä. Ja sieltä jäämmekin soistaa tähän päivään asti, eli nyt eletään päivää, jolloin on 5 viikkoa mennyt kisojen jälkeen, eli 5 viikkoa ollaan oltu off-seasonilla niin sanotusti. Niin kyllä se on sitä 5-6 reeniä per viikko ollut koko ajan, pari selkäreeniä plus muut sitten vähän ylläpitävästi. Tänään vedettiin jalkareeni tossa, nyt oli vähän jo tekemisen meininkin jalkareenissäkin ja jalat nyt muuten jää vähän vähemmälle huomiolle, että se yritetään saada vasta palautumiskapasiteettia mahdollisimman paljon tuonne selkää ja vähemmästä reeniä tuonne muille lihasryhmille. Että se selkä on kuitenkin selkeästi osa-alue, mitä pitää parantaa ja paljon. Ja niin jos tulevaisuutta katsotaan, niin nythän me ollaan täällä mun työharjoittelupaikassa. Tää liittyy olennaisesti siihen mun kouluun, mitä mä käyn. Eli mä käyn liikunnan ammattitutkintoa kautta personal trainer-koulutusta, joka myös omalta osaltaan tuonut paljon uutta tuohon omaan reenaamiseenkin, että nyt kun ollaan käyty anatomiaa, fysiologiaa, menty lihaksissa niin kuin ihan solutasolle, niin osaa ymmärtää ja hahmottaa enemmän, että miten se lihas tekee töitä ja miten se pitää kuormittaa. Että oikeasti saadaan se selkä esimerkiksi työskentelemään eikä niitä avustavia lihasryhmiä. Että tosta on iso hyöty. Niin tulevaisuuden ammatin kannalta kuin, niin kuin ihan tämän lajin kannalta. Ja tosiaan, puoli vuotta käydään kouluun vielä ja katsotaan mitä sen jälkeen keksitään. Luultavasti jotain PT-hommia. Who knows, katsotaan mitä sieltä tulee. Ja kisatavoitteista 2015 keväällä, 2015 syksyllä, jompikumpi näistä. Luultavasti se kevät, koska siinä on paljon näitä GP-kisoja, muun muassa Oslo GP:tä, Loaded Cupia, minne mä haluaisin ehdottomasti mennä. Ja tosiaan mä haluan revanssi vielä tuosta EM-kisasta, että kyllä se finaalipaikka sieltä lähdetään repimään vaikka väkisin. Mutta näillä suunnitelmilla, näillä eväillä lähdetään lihottamaan ja hakemaan sitä lihasmassaa. Ja tässä on varmaan vuoden verran tehokasta peliaikaa hankkia sitä lihasmassaa, niin kun sieltä uudet dietit tulee vastaan. Ja myös se, että ollaan saatu tämä kroppa palautumaan niin sanottu normaali tilaa ton pitkän dietin jälkeen. Että näin mennään. Niin ja totta kai viimeisenä, mutta ei missään nyt vähäisempänä, niin erittäin isot ja nöyrät kiitokset kaikille, ketkä sponsoroi, eli sanotaan Suomisen Olli ja Pasti, kenen kanssa on tehty yhteistyötä, Ekko ja Ville, Spartan Gear ja Total Shop, Vappula Hannu, sitten totta kai tämän Letikin puolesta Milla ja Petri, plus kaikki muut, ketkä on jeesannut ja ollut tukemassa ja tsemppaamassa, niin kyllä ilman teitä niin tämä homma olisi huomattavasti vaikeampaa. Ja kyllä sitä tsemppaamista tarvitaan ja sitä on
pari sieltä tullut. Eli iso kiitos sinne suuntaan.